No niin. Täällä ollaan Portossa, Portugalissa, merenrannalla ja ollut aika mahtava päivä. Ja mietin tuossa sitä, että kuinka vaikeeta se on tietyllä tavalla mullekin lähteä tämmöiseen ikään kuin seikkailu itsekseen ulkomaille. Mä huomasin sen, kun mä läksin niin kuin kotoa kohti Englantia, niin siinä oli tiettyjä kynnyksiä, mitkä liittyi siihen semmoiseen turvattomuuteen ja sitten on vähän tiukkaa rahan kanssa ja muuta. Ja sitten kun mä olin Englannissa, Englannissahan mulla oli sillä tavalla tosi turvallista, kun olin siskon luona niin kuin kotonani, ja sieltä sitten tein vähän sellaista niin kuin päivämatkaa pari kertaa itsekseni sitten, ja se oli miten se lähteminen siitä semmoisesta kodinomaisesta turvatilanteesta ihan vaan itsekseen niin kuin seikkailee bussilla vaikka vähän ympäriinsä ilman, että ihan tarkkaan tietää, että mistä milloinkin menee. Ja vaikka olisi suunnitellutkin, niin sitten on niitä huolia, että mitäs mä en löydä sitä oikeaa bussipysäkkiä ja, tai mä myöhästyn jostain bussista tai junasta. Ja sitten kun mä sieltä lähdin taas niin kuin omin päin Bristoliin ja piti päästä Bristolin lentokentälle ja huoli siitä, että mitä jos mä en löydä sitä oikeaa bussia tai mitä jos mä en ole ajoissa siellä lentokentällä. Ja sitten kun mä niin olin tavallaan päässyt siitä liikkeelle ja olin sitten menossa sinne Bristolin lentokentälle ja mä huomasin, että eihän tässä niin ollut mitään. Tähän menee, kun vaan niin kuin ottaa selvää ajoissa, että mistä pitää mennä ja huolehtii niin kuin suurin piirtein niistä aikatauluista ja on niin kuin tosi ongelmattomasti mennyt kaikki. Ja miten mahtavaa on ollut sitten täällä semmoinen tosi rento ja vapautunut olo täällä. Vuokrasin polkupyörän täällä Portossa niin, että se on mulla huomiseen asti ja huomenna mulla on sitten lento tonne Faaroon. Mä huomaan, miten mäkin olen niin kuin lipsunut jotenkin siitä, kun mä paljon seikkailin ulkomailla ja jouduin myöskin monesti ongelmallisiin tilanteisiin. Että nyt on jotenkin tämmönen jonkinlainen niin kuin vanhentumisen merkki, että ei meinaa tai pitää niin kuin pinnistellä ja tuntuu niin kuin tuolla vatsan pohjassa semmoista jännitystä. Ja sitten huomaa, että eihän tässä ole mitään hätää. Täällä on niin kuin todella rentoa ja todella vapautunutta. Kukaan ei tunne mua täällä. Mä kävin tuossa meressä uimassa ja hyppelin tuossa rantakallioilla. Ja ei tarvitse mitään välittää siitä, että jos joku niin kuin pitää mua jotenkin pöljänä ukkona, kun huitelen tuolla niin kuin päättömästi. Ja sitten tästä, että miten monesti mulla itselläni ja miten monesti ihmisillä ja sulla on näitä tilanteita, että sulla olisi niinku semmoinen hinku ja halu ja toivomus lähteä johonkin, ei välttämättä konkreettisesti lähteä, mutta vaikka lähteä jotenkin muuttamaan jotain tilannetta sun elämässä ja sä niin kuin välttelet sitä ja väistelet sitä samaan aikaan, kun sä hinkuut sitä. Ja sit se sulta voi jäädä tekemättä sen takia, koska sä pelkäät niitä asioita, mitä siinä voi mennä pieleen. Ja sit kun sä kuitenkin kaivat itsestä sitä luottamusta ja sä lähet niin kuin vähän myöskin vastatuuleen ja epävarmaan tilanteeseen, niin mun kokemus on se mun seikkailulla, mun matkoilla, että elämä kantaa, asiat järjestyy, voi tulla jotain hankalia tilanteita, mutta niistä selviäminen sitten niin vahvistaa sua ja kannustaa sua niin jatkaa eteenpäin. Ää, ja,
Ja sitten toinen asia, mikä mä niin kuin tähän niin kuin tuon sen mikä on mulla se oivallus siitä, että tullut jo sanotaan aika lailla aikoja sitten, mitä mulla ei kuitenkaan lapsena ja nuorena niin kuin en voinut kuvitellakaan, että voisin ajatella näin, että ihminen, minä ihminen, sinä ihminen, hän ihminen, kaikki ihmiset on lähtökohtaisesti perusluonteeltaan todella niin kuin onnellisia ja terveitä ja vapautuneita ja rohkeita. Ja se, mikä estää meitä toteuttamasta sitä meidän synnönnäistä, luonnollista, jumalallista, kipinää, eloisuutta, mitä me nähdään pienissä lapsissa, kun ne tuolla palloilee vapautuneesti ja estottomasti, on se kaikki se semmoinen kuorma, mitä meihin on kerääntynyt tuosta ympäristöstä. Ja nyt kun mä täällä niin katselen tätä täällä merenrannalla tätä meininkiä ja kun ei ole mihinkään kiire ja miten noi nuoret tuolla harjoittelee jalkapallon pelaamista tuossa biitsillä, muovisilla jalkapalloilla ja toiset pelaa rantalentistä ja toiset vaan on ottamassa aurinkoa. Nyt on jo sen verran myöhä, että aurinko alkaa olla matalallista, paitsi täällä pilvistyy, saattaa tulla sadetta, on ollut tosi aurinkoinen päivä. Mutta sopivasti nyt sitten illaksi vähän raikastuu tämä ilma. Että vaikka niin kuin meillä on kaikenlaisia selityksiä ja sille, että me valitetaan sitä miten, ja vastustetaan sitä, miten maailmassa asiat on huonosti. Ja tulee semmoisia ja tämmöisiä niin kuin uhkakuvia. Ja kuitenkin joka hetkessä me voidaan nähdä se elämä ja se kauneus. Niin kuin täällä, kun ihmiset nauttii tästä niin kuin rannalla olemisesta. Ja nuoret menee noilla kuka rullaluistimilla ja kuka sähköpotkulaudalla ja kuka rullalaudalla. Ja niin kuin nähdä siinä se ilo, se luonnollisuus, se aitous, mikä siinä on, sen sijaan, että miettii, niin kuin mullakin on niitä tiettyjä murheita, mutta ettei mieti niitä murheita silloin tässä hetkessä, kun sä et pysty niitä tekemään mitään, vaan mietit niitä sitten ajallaan. Ja jopa niin kuin se, että niin kuin mulla nyt tässä, että mä tavallaan nyt, vaikka mä oon niin kuin halvalla systeemillä, että mä lennän halpalennoilla, että ne on pari 30 noi lennot, ja sitten parikymppiä yö niin kuin hostellissa. Aivan huikea upea toi hostelli, missä mä oon täällä Portossa, siis todella, niin kuin mä sanoisin, ylellinen. Niin kuin, miten halvalla kuitenkin voi matkustaa, mutta kyllähän siihen tietenkin rahaa menee vaikka mäkin niin kuin sitten, että mä en käy ravintolassa syömässä nyt, vaan mä ostan kaupasta edullista ruokaa ja nyt on menossa kohta tuonne hostelille ja kokkailen siellä sitten päivällistä. Ja mulle niin kuin se tässä on niin kuin se, että päästä irti siitä huolesta ja et tiedosta se, mikä se tilanne on ja sitten elä tässä hetkessä murehdi siitä, mitä sä et tässä hetkessä voi ratkaista ja ikään kuin, niin kuin rakentaa luottamusta siihen, että ainahan näistä tilanteista selvitään tavalla tai toisella. Aina se raha jollakin tavalla riittää siihen, mihin sen täytyykin riittää. Ja tämä on monella varmaan semmoinen tässä ajassa semmoinen, mitä pohditaan paljon enemmänkin kuin aikaisemmin sen takia, että meillä on niin suuri epävarmuus tästä yleensä tästä pankkijärjestelmän muutoksesta, käteisen katoamisesta, hintojen noususta, työttömyyden lisääntymisestä, automaation ja ynnä muun takia ja niin edelleen ja niin edelleen. Että miten kuitenkin tässäkin tilanteessa se on meissä itsessämme se, että valitaanko me se huoli ja pelko vai valitaanko me se, että me haetaan, koitetaan juurtua siihen meidän synnynnäiseen jumalaiseen onnellisuus-, terveysaspektiin. Ja siitä käsin niin kuin muuttaa, säteillä sitä jumalallisuutta
tuonne ympäristöön sen sijaan, että me annetaan sieltä tulla sitä jumalattomuutta. Tämä terminologia ei ehkä kaikille sovi, enkä mä itsekään yleisesti tämmöistä ehkä käytä, mutta ymmärrätte varmaan mitä tarkoitan, että me annetaan sen semmoisen elämän vastaisuuden niin kuin vyöryä tuolta maailmasta. Ja sitten me niin kuin vastustetaan, me valitetaan, me kärsitään ja vastustetaan sitä sen sijaan, että me juurruttaisiin siihen, mikä meissä on se todellinen rakkaus ja se voima ja se ilo ja onni. Ja me sitä niin kuin viedään tonne. Ja niin vastustakoon sitten se jumalaton, elämätön, keinotekoinen maailma, sitä, mikä meistä sinne lähtee. Tämmöisiä ajatuksia mä tässä kohtaa heittelen pohdittavaksi ja jonkinlaista tämmöistä pienimuotoista matkapäiväkirjaa mä tässä näköjään olen ruvennut pitämään videon muodossa ja katsotaan miten tästä jatkuu. Ei mulla enää montaa päivää tätä seikkailua olekaan jäljellä. Moi tässä kohtaa.